this moment. Can we ride? Yeah. Nothing's stopping us tonight. No. Not a single gray light in our side. In our way. Se lähtisi pitkästä aikaa, että kalusto on huippua, mutta kokemusta ei ole kyllä yhtään nyt, että lähdetään pitää vaan hauska viikonloppu. Nuotit on väännetty, reitti on kyllä tosi hieno. Tiet näyttää kyllä ihan hienoa, on nopeata tietä ja on sitten tosi pientä tietä, että on kyllä hienot tiet, on paljon ylityksiä ja muutenkin on nopea reitti. No tosi paljon teknisempää on ja paljon nyppyjä ylityksiä, ei ole niin pitkiä suoria kuin tunturissa. Paljon haastavammat tiet, mutta paljon mielenkiintoista. Hyvä lähtee menee tähän päivään, on tyytyväinen auto ja kaikki hyvin. Tänään tämä ralli, tiet on loistavat, kovapintaiset, nopeet, mutta tuloppa tekin opiskeltu, että hyvä fiilinki. Oh.
nämä arvot taitaa olla kyllä jo tunturista ja meillä on tällainen niistä resupuskuri, mitä pidetään vähän tällaista tajanomaisesti kiinni, niin pysyy autokin tiellä. Se on toiminut. No minkälainen päivä on takana? Hyvä, no nousu johteista totta kai. Hyvin on tullut. Komeita on päätty. Kyllä nyt on ollut vähän yritystäkin jo mukaan. Ehkä paikkapaikoin riskiäkin. Onko on ollut kiva? On. Hieno auto ajaa tuommo. Saa vetää sillä aika renomia. Kyllä. Mut ei mitä. Tehdään muutama muutos autoon ja jatketaan noin toisen pätkän tuudesta. Jenkki pois tieltä! Muuten EK perutaan!